tekitte tämän videon. Tuossa ei ole tullut. Joo, voisi tehdä tätä marlejuisia. Tuota noin mansikkamehujuoma. Jota taas tässä nytten. No pannaanpa vaikka tää. Joo, tästä lantetaan juisia nyt tällä kertaa. No vittu. Joo, mä laitan video pelityksessä arvos Battlefront 2. Nämä höpötteli siinä. No niin, nyt pitäisi maistaa. Te ette varmaan näe tätä. Se on tommonen punasta. Pelkkä. Juu, maistetaan. Ja hyvä tämä marjajuissi. Juu, aika tylsäksi tämä päivä. Mä haluan niin monta videoa tässä. Niin mä ajattelen tehdä paljon videoita. Tuossa mä teen videota nytten. Juu. Mä suoraan YouTubeen. Juu, moro.